siellä sisimmällä radalla ja radalla. Neljä vie tätä joukkoa. Jenni Jokisen voimin, muuten aika tasaista vielä. Sitten toisena vaihtoi Viipurin urheilija, kolmantena Oulun Turin. Viipurin urheilija ja Hanni Kankanen on nostanut joukkueensa selvän johtoaseman toisella osuudella. Tulee hienosti toiseen vaihtoon, lähettää kunta Hämäläisen, sitten Oulun Turin, Essi Lindgren ja Nakkilan Vireen, Heikimäri ja Jokinen. Näin Viipurin urheilijat lähestyy jo viimeistä vaihtoa. Sitten Oulun Pyrintö, Viipurilla matkalla Emi Viitanen, Oulun Pyrinnöllä Annina Fors. Ja näin Emi Viitanen, Viipurin urheilijoista, tuo joukkueensa ensimmäisen tässä erässä maaliin juuri nyt. Sitten